Parahinta perjantaita kaikille kuuntelijoille. Tämä on oikeastaan nyt tässä keskiviikkona ja torstaina tätä nauhoittelen, mutta teille se on kuitenkin perjantaa, kun tämä ulos taitaa tulla. Joka tapauksessa Yhdysvaltain tuloskausi on alkanut siirtyä loppusuoraltaan maaliin ja mitalit alkavat olla kuukaksi tuloskaudelta nyt jaettu, ihan niin kuin olympialaisissakin. Onneksi ehkä kuitenkin pörssissä joutuu pelaamaan suhteellisen puhtaat jauhot pussissa, annetuilla säännöillä ja samassa sarjassakin yhtiöt ovat, niin on myös vähän helpompi tehdä jotain johtopäätöksiä kuin ehkä olympialaisista tällä kertaa. Eli siis helppo peli tämä sijoittaminen, eikö vain? Tervetuloa oikein paljon mukaan vielä viimeistä kertaa tämän tuloskauden osalta tähän tulos kausi summaukseen. Mennään aluksi pörssisäähän. Aika oli semmoista vakaata puolipilvistä, ei oikein mitään tapahtunut tässä viikon aikana. Eipä. Saatiin sitten ihan kunnan dippiä aikaan Japanissa suurinta laskua ja nousua sitten Mooseksen tulemisen ja Jenkeissäkin kerettiin jo lusikallinen laskemaan maanantaina housuun. VIX, eli tuo volatiliteetti-indeksi, pomppasi yhdessä päivässä maanantaina lähes 200 prosenttia, ja tietääkseni VIX ei ainakaan lähihistoriassa ole päivän aikana näin paljon noussut. Tämä vola indeksi kävi maanantaina jo koronan korkeimmilla tasolla, kertoen jonkinlaista paniikista markkinoilla. No mikä tähän johti? Palaatte varmaan halusta tietää minunkin mielipiteen, ja tähän kyllä lykästi, sillä itsehän olen tämmöinen Käri trade asiantuntijaa sen lisäksi, että olen myös saavuttanut tohtori arvonimen koronapiikin repomarkkinan eurodollarijärjestelmän ja globaalin rahajärjestelmän tutkimisessa, joten kerron teille nyt yksityiskohtaisesti, mitä oikein tässä kävi. Ja aloitan tuolta kymmenen vuoden takaa. No en, en, kerro oikeasti, tai en lähde ihan yksityiskohtaisesti käymään asioita läpi. Kaikki on varmaan lukenut jo tuhat, tuhat kunta makro, tai akan trade ja tradeista tai katsonut videoita, joten varmaan turha lähteä sitä ja sen seurauksia selittämään auki enää kenellekään kuitenkin mennä on jo yli viikko siitäkin, kun se vähän lähti rullaamaan. Media ja some on kyllä nyt täynnä jälleen makrotalouden asiantuntijoita ja kovin moni varmuudella jälleen on julistamassa, että tämä lasku ei ollut tässä ja että pohjat ovat vielä tulossa. Sitten on osa tuntuu sanovan aina vähän jotain, mutta menee myös siihen epävarmuuden ansaan, eikä oikein sano mitään muuta kuin sen, mitä on tapahtunut Tosin se on kyllä varmaan ihan fiksuakin toimia niin. Mutta ylipäätään noista markkinakommentaattoreista, jos joku jotain sanoo varmuudella tai, tai twiittailee tai kertoo vain yhtä näkökulmaa, vaikka ollessakin oikeassa on hän usein, usein vain onnekas omassa sisuskalutuntemuksessa, eli gut feelingissään. jos taas toisaalta hän argumentoi oman näkökulmansa edes jollain tasolla tai pitää jotain skenaariota vaikka todennäköisempää kuin toista, ja on vaikka valmis luovuttamaan, mikäli on väärässä, niin olisin silloin ehkä valmis kuuntelemaan, mutta tämmöisten varmojen totuuksien lausujat osakemarkkinoilla ja yleensä yleensäkin niin sijoittamisessa eivät niin pitkässä juoksussa ole kyllä olleet, olleet oikeassa. Mutta nämä doomsday klikki prostituoidut menee kyllä ja meneekin kyllä itse tällä hetkellä vähän toisesta korosta sisää toista ulos näitä taas sikiä internetti kyllä tällä hetkellä. Ne saa sen ruiskun siitä, kun markkinat laskee ja me eivät pysty sitten hillitsemään itseään. Muutama viikko ainakaan tai kuukauteen. Ja laskullahan oli varmasti monia syitä tuon mainitun carry tradin ja jenin nousun myötä. Se on varmasti se helpoin syy ja varmasti voi olla se isonkin syy siinä taustalla. Mietin kuitenkin tuossa, että tämäkin lasku olisi ehkä ollut voimakkuudeltaan vähän lievempi, mikäli keskuspankki olisi, olisi kommunikoinut tai osannut kommunikoida sillä tavalla, että se ei olisi ollut yllätys tuo Japanin korkokokous. Nimittäin sehän oli yllätysmarkkinoille. Pankki ei vain nostanut korkoja, vaan oli selvästi markkinoilta haukkamaisempi, mikä nosti sitten jeniä ja markkinakorkoja aika merkittävästi, joka johti sitten tähän lopputulemaan, että missä varat ja tai varoilla ei pystytty enää kattamaan enää velkoja ja se aika isoihin marching goaleihin tiettävästi. Et jos Bank of Japan olisi kommunikoinut jotenkin viisaammin ja fiksummin, ei yllätystä olisi ehkä tässä mittakaavassa tullut. Ja tämä se kertoo siitä, että miten tärkeä pääomamarkkinoilla on keskuspankkien kommunikointi nykypäivänä. Se nyt ei, ei, ole ehkä kovinkaan hyvä asia tietenkään, ja lisää kyllä semmoisia riskejä tämmöisistä vyöryvän lumipallon efekteistä, kun tällaisia tapahtuu, jos jokin keskuspankki Tekee, tai keskuspankki tekee äärimmäisiä virheitä markkinoilla. Mutta muuten ylipäätänsä, että kaikki laitetaan Carry syyksi, mutta laskuhan alkoi Japanista ja oli siellä voimakkainta. Sinänsä Japanin osakemarkkinaa ei välttämättä siitä itse Carry Traden vaikutuksesta pitäisi edes laskea. Että Japanin jenihän vahvistuminen pitäisi olla hyvä asia sinänsä pörssille ylipäätänsä, tai periaatteessa nostaa sen, sen arvoa, mutta totta kai Japani vahvasti vientivetoinen maa, että siinä on huono homma sinne, ja tietenkään jos rahapolitiikka yhtäkkiä kiristyy, niin ei se usein tietenkään pörssin laariin saada. Mutta ehkä ne carry vaikutukset nähtiin sitten jossain muualla kuin Japanissa. Ja tietenkin niin toimii myös ikävästi toiseen suuntaan, kun se lähtee rullaamaan. Ja ilmeisesti aika viutettuja on olleet esimerkiksi nämä retail-sijoittajat, mitä aina syytetään, niin tässäkin rytäkässä myös Jenkeissä ja tai etenkin tuolla jen, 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 puolella, miten noita, noita sitten seurannut noita ä, suosittuja välittäjiä. Kaikki näytti kuitenkin keskiviikkona paljon paremmalta joku markkinatalun säikähdykseltä selvisivät. Ä, lisää energiaa antoi Bank of Japanin varapäällikkö. Shinichi Ushida keskiviikkoaamuna sanomalla, että pankki ei tule nostamaan korkoa silloin, kun rahoitus- ja pääomamarkkinat ovat epävakaita se laski heti jeniä ja nosti pörssejä asiassa sekä futureita jenkeissä. Ja viksi oli, Vix eli tämän volatiliteettiindeksi jenkeistä oli keskiviikkona romahtanut jo 60 tasosta noin 20 tasolle, eli se volatiliteetti ja paniikki oli hälventynyt. Ja tässä nyt kun keskiviikkoiltana kattelin, niin pörssit ovat, ovat kuitenkin siinä Mm, aika lähellä kuitenkin sitä, niitä pohjia, mitä tehtiin silloin maanantaina, tai lähempänä niitä kuin niitä tämän viikon huippuja, mitä tehtiin sitten keskiviikkona alku, alku tota, alkupäivästä. Et ei tässä nyt ihan, ihan, niin kuin merkittävästi korkeammalle olla vielä menty, eikä voi sellaista helpotuksen huokausta vielä ehkä sanoa. Et voihan olla, että tämä lasku tästä jatkuukin, vaikka ehkä, se, ehkä ne margin goalit ja iso, iso, iso semmoinen flash out efekti, vessanveto efekti, miten se voisi suomentaa. Ää, varmasti tässä hetkessä oli, oli siinä niin kuin maanantaissa. Kuitenkin ehkä tämmöinen niin yhtäkkinen volatiliteetin nousu ja indeksen raju kääntyminen voi johtaa, johtaa usein, usein kyllä tämmöisillä systemaattisilla rahastoilla ja strategioilla etenkin niin kuin myyntiin tai muuttamiseen, mikä, mitä ei sitten tietenkään ihan näin nopeissa käänteissä usein pystytä tekemään, että se voi sitten niin kuin lähiaikoina olla edessä joillain strategioilla. Semmoista positioiden uudelleen kalibrointia, kun tilanne saadaan vähän rahoitettua ja on semmoista on sitten vähän laitoja, mihin, mihin tehdä niitä liikkeitä. Ja ei toi äh, tkl kuplan meno nyt tämän viikon tuloksen osalta ihan täydelliseltä näytä tuohon supermikron tulokseen viitat, josta puhutaan myöhemmin. Ja varmasti sijoittajat tässä varmaan vähän miettii nyt tulevaan tai tulee sen pomppuun, että, että kannattaisiko nyt riskiä syksyyn oikeasti lähtee vähentämään. Mutta kovin moni tuntuisi olevan nyt tätä mieltä, mikä tietenkin itse laittaa hieman aina miettelijäksi, että et semmoinen muutaman viikon pomppukin tuossa indekseissä voisi olla ihan hyvä karistaakseen tuota tota, niin kuin dun, tu, tunnelmaa hieman. Tosin kuten viime viikolla sanoin, että en pidä sitä todennäköisenä skenaariota nyt mentäisiin suoraan. Oltahan lukemien kessakään se olisi kyllä mielestäni aika iso yllätys. Että jonkinlaista pidempää laskujaksoa, kausiluonteisuus, pressavaalit, geopolitiikka ja ehkä jenkkien huonot tulokset ja näkymät tai etenkin, näkymät huomioiden olisi ehkä vähän odotuksissa. Mutta ei tosiaan muokaan kannata kuunnella, jos ei niitä Doomsday-sekoilijoitakaan. Ei mulla ole yhtään mitään järkevämpää sanottavaa, kunhan jäsentele ajatuksiani täällä on siitä, mitä haluaa. Mennään sitten tuo SP tuloskauteen, miten se tuossa Q2 on mennyt. Tuloskausi on tosiaan loppusuoralla ja tuomio sinänsä voidaan antaa melkein tullut maaliin jopa ainakin isompien yhtiöiden osalta. Faksetin mukaan, kun on 80 prosenttia oli raportoinut tuloksensa, eli aikalla normaali määrä, määrä, eli noin 80 prosenttia on ylittänyt ennusteet positiivisesti. Hyvin viime viikon Jättiyhtiöiden tuloksen jälkeen tuloskasvu on kvartaalla noussut viime viikon 10 prosentin tasolta 11,5 prosenttiin kuukausella Ja kasvu olisi sitten vuoden 2021 lopun. Eli, eli, aika, hyvää, aika hyvää kasvua saatu sitten, Että siellä on tietenkin ne Magnificent Seven yhtiöt, siellä saatiin hyviä tuloksia, mutta ehkä sitten näkymät oli vähän heikompia kuin odotettiin. Ja vielä kuitenkin yhtiöitä tulossa, ainakin alle 100, 100, yhtiöitä tässä vielä 500, ja tietenkin se isoin, isoin mörkö Nvidiakin sillä kummittelee, tai ei se ehkä mörkö ole, ehkä se on enemmänkin messiä se pelastaja tässä vaiheessa. Sektoritaan, jos katsotaan kommunikaatiopalveluiden 23 prosentin tuloskasvu on ollut vahvinta ja ylittänyt myös odotukset 5 prosentilla. Tärkeä infotech on myös kasvanut vahvasti 19 prosentilla. Isoimmista positiivisista yllätyksistä ovat vastanneet kuitenkin finanssiyhtiöt ja utilities. utilities on ollut myös sektorina niin ETF- ja pörssikurssien näkökulmasta hyvinkin vahva tässä viime aikoina. Totta kai kun markkinoilla on rytissynyt, tuommoinen defensiivinen vetää hyvin. finanssiyhtiöt ja utilities on tuossa tuloskalla kasvanut semmoista noin 16 prosentin tahtia, ja kuorotukset oli molemmilla alle 10 prosentin, joten aika suurikin yllätys tuon tyyppisiltä yhtiöiltä, mitkä en ihan massiivisesti aina usein kasva, kasva kuitenkaan. Jos katsoo vähän Pluman dataa, joka nyt on vähän pidemmällä, siinä on nyt vielä joku 50 yhtiötä raportoimatta. Sen datan perusteella äh, datan kerääminen on tietenkin vähän erilaista kuin Faxetillä äh, mukaan, mutta siellä liikevaihto on kasvanut odotuksen mukaan sen 5 pinnaa, ja tulokset kasvanut, olisi kasvanut sen mukaan vain noin 9 pinnaa. Et vähän vähemmän kuin mutta äh, en, en nyt tarkkaan muista, mikä näissä oli se ero, mutta ainakin Faksetilla on myös mukana ne, jotka eivät ole vielä raportoineet, raportoineet tulostaan. Eli ne ennusteet sieltä. Mutta aika lailla suuntaista kuitenkin. Että aika kaiken kaikkiaan hyvä tuloskausi tuloksellisesti. Näkymät kuitenkin tosiaan kokonaisuudessaan jättivät kyllä toivomisen varaa ja ne on ehkä ollut ne pettymys tässä nää tiimalalta ja yhtiöltä sitä tarinaa, että kuluttaja on nyt vähän varovaisempi, katsoo vähän pennejä tarkemmin, kiristelee ehkä kukkaran nyörejä ja varsinkin sitä alemman tuloluokan kuluttajat ovat, ovat varovaisempia. Ja sitten taas toisaalta se on ihan järkeen käypää, koska sitten ehkä siellä ylemmässä tuloluokassa niin hiikompi talousjakso ei siihen ehkä kukkaran niin paljon vaikutakaan. Sitten tietenkin niin kuin AI ja tekoäly, ja investoinnit oli vähän semmoinen näkymys, semmoinen kysymysmerkki, että tehdäänkö jo liikaa vai onko vähän liian vähän investointeja. Ja se nyt heilutti sitten osakekurssia aika paljonkin. Ja kommentit totta kai tekoälyyn liittyen ja siihen investointiin ja infra- ja kysyntään liittyen aika paljon heilautteli noita kursseja ja vaikutti monien yhtiöiden kurssiin sitä mukaan, kun, kun tuota, puolijohtajasta tai tekoäly liittyen saatiin jotain kommenttia yhtiöltä. Mutta mennään vielä sitten tuloskohokohtiin yhtiöitä tältä viikolta. Ihan mielenkiintoinen tulosviikko, ei nyt ehkä yhtä paljon noita isoja, tai ei olekaan noita isoja yhtiöitä tällä viikolla, mitä sitten viime viikolla on ollut, mutta muun muassa Uberia ja vähän Shopifyta ja Disneytä tullut, niin käydään vähän No omasta mielestäni mielenkiintoisimpia läpi. Aloitetaan maanantaista. Silloin julkaisi tuloksensa pörssin sulkeutumisen jälkeen Palantir, joka on tämä kohuttu ja aina kallis data-analyytiikka firma. Palantir kertoo erittäin hyvästä tuloksista ja näkymistä yhtiön ostio toistamiseen ohjeistustaan tänä vuonna, mikä johti jälkimarkkinassa kovaan nousuun. Osake laski ensin maanantaina synkän päivän säästämänä 14 prosentilla, josta nousi kuitenkin lähes 0 prosentin tasoille ja oli jälkimarkkinassakin parhaimmillaan yli 15 prosentin nousussa. Tämmöisten dippien ja tuloskauden yhdistelmä luo kyllä isoja paikkoja sijoittajille tehdä monen vuoden vuosituotto yhdessä päivässä ja palanteri oli kyllä siitä hyvä esimerkki. Yhden liikavaita kasvoi vahvasti 27 prosenttia 680 miljoonaa, ylittää odotukset noin 4 prosentilla, Palanterin operatiivinen marginaali nousi 37 prosenttia ja yhtiö pystyi kasvattamaan myös alarivillä osakekohtaista tulosta jopa 80 prosentilla 9 senttiin, ylittäen odotukset noin 10 prosentilla. Eli sekä liikevaihto että tulos ylittävät odotukset. Palanterillahan on tuo julkinen valtiopuoli ollut aina vahvaa, mutta nyt tuo kaupallinen puoli on alkanut myös vetämään yhtiön tuon vahvan julkisen puolen liikevaihdon lisäksi. Kokonaisuudessa yhtiön kaupallinen puoli kasvoi 33 prosenttia ja sitten taas seurattu kaupallinen, eli commercial puoli USAssa kasvoi jopa 55 prosenttia. Noin puolet yhtiön liikkuvasta tulee nyt tuolta commercial puolelta tuon vahvan kasvun myötä ja noin puolet tulee governmentilla, eli valtiolta, eli varmaankin pentakonilta. Yhtiön mukaan kasvua sekä kaupallisella että valtiopuolella on lisännyt kysyntää data Analytica-yhtiön sovelluksella ja ohjelmistolla on käsitykseni mukaan pystynyt esimerkiksi parantamaan näiden tekoälymallien tai sovellusten suorituskykyä. Ja Palantir näkeekin tällä hetkellä unrelenting määritelmän mukaista kysyntää. Se on varmaan ihan, ihan vahvaa kysyntää sitten se. No, hyvän tuloksen ja näkemänsä vahvan kysynnän kasvun myötä Palantir nosti koko vuoden ohjeistustaan myös. Liikevaihto odotetaan 2,74-2,75 miljardia, mikä ylitti ennusteet noin 2 prosentilla. Tulosohjeistus oli tätä parempi vielä, kun yhtiö sanoi tekevänsä tänä vuonna. Äh, 970 miljoonaa äh, dollaria operatiivista tulosta, mikä en, ylitti ennusteet tässä vaiheessa on 11 prosentilla, eli oikein hyvä. Hyvä kyllä niin parannus tuohon äh, koko vuoden ohjeistukseen verrattuna markkinoiden odotuksiin. Tein tosiaan Palantir X peritti, mutta ää, tätä ilmeisesti pitää kuitenkin joko vihata tai rakastaa yhtiön. Yhtiön tekstiä on ollut aina vähän, ja tai niin kuin tapa kertoa asioita on ollut ehkä hieman vähän rah, la, raflaava ja ehkä vähän hypemäinen, mutta toistaiseksi ihan hyvää kasvua saatu aikaan myös tuolla ää, kasvavalla kaupallisella puolella ja yhtiö näyttäisi myös hyötyvän tästä hypestä omalla tavallaan ja tuolla vuosi sitten julkaistulla tekoälyalustallaan, ohjelmistollaan. Että tämmöistä vahvaa defensiivistä sotateknologiaa tarjoaa ja sitten tämmöinen kasvava kaupallinen puoli kylkeen, niin ja tota, tekee ihan hyvä tulosta jo 40 operatiivista marginaalia ja parantaa tuosta vaan, niin ihan, ihan, hyvät näkymät tuntuisi olevan. Tänä vuonna odotetaan noin 40 prosentin tuloskasvua, ensi vuonna sitten 20 prosenttia ja siitä jatkuisi hamaan tulevaisuuteen noin 20 prosenttia alarivin osakekohtaisen tuloksen kasvua. Price to earnings luku P on tällä hetkellä 70 tälle vuodelle, mutta 26 jo alle 50. Mutta sitten jos katsoo tuota liikevaihtoon varustusta EV Sales on 18 tälle vuodelle. Et vähän, niin kuin, vähän niin kuin hampaita kiristää, mutta on tuossa varmaan niinku kasvuvaraakin vielä aika paljon. Mennään tiistaihin. Tiistaina aloitetaan Uberistä, Uberistä joka kertoi odotuksia paremmasta tuloksesta. Liikevaihto nousi 16 prosentilla 10,7 miljardia ylittäen 10,6 miljardin ennusteet. Osakekohtainen tulos yli tuplasi itsensä 47 senttiä ja ylitti myös 30 sentin odotukset 50 prosentilla. Yhtiön seuratut varaukset eli bookingsit kuljetusalustalla kasvavat 23 prosenttia lähes 21 miljardia ja yhtiön varaukset myös tuolla kuljetuspuolella kasvoivat 16 prosentilla 18 miljardiin. Yhtiön mukaan kuljetusten määrä on pysynyt hyvällä tasolla ja kuluttajat yhä tilaavat hyvissä määrin tavaraa ja etenkin ruokaa kotiinsa. Ulkona ei vaan jaksa enää käydä ilmeisesti, mitä nyt tätä seurannut. Uber on lisännyt tarjontaan erilaisia optioita kuljetuksille, niin ihmisten kuin tavaroiden kuljetuksessa. Uber jopa mainitsi, että autonomisten kuljetusten määrä kasvoi kuusinkertaiseksi vertailukaudesta, kun se on tehnyt yhteistyötä muun muassa Googlen Beimon kanssa. Eli sinänsä niin kun Teslan robotaksille siinä on kuitenkin varmasti jonkinlaista kilpailijaa jo, että ei ihan välttämättä, välttämättä sitten tule täysin disruptoiduksi autonomisen ajamisen myötä. Sehän on tietenkin Uberillekin varmaan aika herkkua, tai osakkeenomistajille ei välttämättä työntekijöille tai niille kuskeille, että kaikki kuljetukset pystyttäisiin tekemään autonomisesti robottien voimilla. Ypyri osakkeesta se teki uudet All Time High lukemat tämän vuoden puolella alkukevästä ja Ipostankin on kyllä kehittynyt ihan hyvin. Osake oli tuloksen jälkeen noin 5 prosentin nousussa. Tälle vuodelle PE on kallis 65, mutta laskee alle kolmosen tasolle, tai alle tuota, 30 tasolle vuonna 2025, kun osakekohtaisen tuloksen odotetaan nousevan 120 pinnaa ensi vuonna. Et hyvää kasvua tulossa. Ja tosiaan tietenkin hyvin nuori, tai tämmöistä kasvu- ja tulosvaiheessa, tai tulosvaiheeseen pääsevästä yhtiöstä kyse, niin, niin tota, tuo tulosarvostus tulee aika nopeasti alas, on 26 kuitenkin alle 20 enää. Ja, tota, kuitenkin liikevaihtokin kasvaa, tai odotetaan kasvaa semmoista 15-20 pinnaa vuosittain. EVCSkin on kolmosen tasolla. Tämä ei ole mikään älyttömän kallis, ja tietenkin varmaan tässä jonkinlaista semmoista disruptio uhkaa sijoittajien osalta on, että et, et miten sitten nämä autonomista ajajat ja robotit, kun ne sinne autoihin pääsee tekoälyllä ajamaan, niin tekoälyn ajamaan, niin tota, miten tälle sitten käy, mutta Totta kai se vaara on tässä ilmeinen, mutta totta kai yhtiö pyrkii myös itse siihen tilanteeseen varmasti pääsemään, että heillä olisi sitten niitä vaikka niitä autoja ja tota, tai se olla, että autot on vaikka jonkin ulkopuolisen omistuksessa, mutta ne ajavat itse, itsekseen. Me ei se välttämättä mitään muuta tarkoitakaan. Mutta ihan niin kuin yllättävänkin niin kuin kohtalainen tuo arvostus. Totta kai niin uhkia ja uusi liiketoiminta pörssissä tai uusi yhtiö pörssissä tai suht uusi, niin aina vähän, vähän, tota, vähän tota epävarmuutta on siitä, että mihin suuntaan yhtiö menossa ja ala ylipäätänsä menossa. Mennään sitten tiistain ehkä isompaa pettymykseen. SMCI, eli SIP Super Micro kertoi tuloksestaan. Ja tämähän on ehkä tekoäly ja puolijohde ja datakeskus ja kone oli kiiman yksi merkittävimmistä hyötyistä ollut Nvidian kanssa. Ja tota, sinänsä ehkä tekee vähän erilaista, erilaista. Infraa ja dataa tai erilaista infraa verrattuna sitten NVIDIAan. Tai Supermicro tekee infra- ja NVIDIA tekee sitten itsestään huipputeknologiaa siruja Joten tota, ehkä vähän eri asemassa kuitenkin. Mutta osakekurssin nousun perusteella ainakin ollut merkittävästä hyötyistä NVIDIAan kanssa tai ainakin tähän tulokseen asti. Tuo oli muuten jännä, Supermicro tekee tämmöisiä supermikroja ja AMD tekee edistyneitä mikroja. Ja jännästi, jännästi tota, samantyyppisiä nimiä molemmilla. En tiedä, kum, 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 kummat tota mikrot on sitten lopulta parempia. Mutta sen tulokseen. Yhtiöhän on 40 miljardin markkina-arvoinen firma, ja se tänä vuonna tosiaan kasvattanut arvoansa 300 prosentilla ihan vaan, jotta myöhemmin siitä voisi lähteä nyt sitten 50 prosenttia pois muutamassa kuukaudessa. Pytillä meni pitkään hyvin ja odotuksia paremmin oikeastaan, ja, mutta nyt tässä muutama kvartaali on mennyt vain odotuksiin tai hieman paremmin, mikä ei nyt tietenkään riitä enää tässä vaiheessa. Ja oli kyllä tämmöinen niinku momentum ja tekoäly darling tuossa yhdessä vaiheessa, kun tota, näihin tota, servereihin ja datakeskuksiin investoitiin. Tosiaan tämä servereiden ja konessa oli varustoja sekä tekoälyinfran tekijä kertoo liikoveron kasvaneen mahtavasti, 143 prosenttia, 5,3 miljardiin tuossa kvartaalilla, mikä oli ennusteiden kanssa aikalla linjassa tosin. Et, ehkä voisi sanoa, että vain linjassa tuossa kuitenkin on mennyt niin hyvin viime aikoina. Mikä oli pettymys, nämä marginaalit ja tulos oli se, mikä jäi eniten odotuksista. Yhteen bruttomarginaalit laitteille ja tuotteille laski 11,3 prosenttiin vertailukauden 17,3 prosentista. Yllätti markkinaan aikalla täysin. Tämä seurauksena osakekohtainen tulos 6,85 dollarissa jäi sekä yhtiön omien ennusteiden ja myös markkinan 8,25 dollarin ennusteista noin 25 prosentilla. Yhtiö selitteli heikkoutta marginaalissa liikevaihdon koostumuksella ja tuotemiksillä sekä investoineilla, mitä se on tehnyt tutkimus- ja, tuot- tutkimus ja kehitystoimintaan, mutta se ei kuitenkaan markkinoille ollut mieluisa selitys. Kysymyksiä herättää, että alkaako kilpailu syömään supermikron marginaaleja jatkossakin, sillä kuitenkaan Ilmeisesti tässä ei niin vahvoja kilpailuetuja ole kuin esimerkiksi laadukkaiden sirujen valmistamisessa, kuten ehkä AMD:lle ja Nvidia voisi olla. Supermicron ohjeistus liikevaraosalta ylitti kuitenkin selvästi markkinoiden odotukset. Yhtiö odottaa vuonna 2025, eli nyt alkavana tilikautena 26-30 miljardin liikevaihtoa. Ennusteet odottivat ennen tätä vain noin 23,6 miljardia liikevaihtoa. Tuossa keskihaarukassa on 28 miljardissa, ohjeistus oli siis jopa 20 prosenttia yli markkinoiden odotuksen. Se on aika paljon liikevaihdolta, mutta täällä nyt sinänsä ei ole hirveästi väliä, jos sillä liikevaihdolla ei saada sitä tulosta nyt aikaan. Myös seuraavan kvartalin ohjeistus tuli markkinoiden odotuksen parempi liikevaihdon ja tulokseenkin osalta linjassa, mutta se kuitenkin tarkoittaa sitä, että ne marginaalit heikkenee, ää, jos ohjeistusliikevaihdon jos, tota, osalta on korkeampi, mutta tulos on vain linjassa, niin kuin absoluuttisesti. Ja sehän tarkoittaa sitä, että marginaalit tulee alas. Yhten sanoen mukaan he näkevät edelleen kysyntää tekojen infralle, missä yhtiö on tietenkin hyvissä asemissa, ja huomaahan sen tuosta ohjeistuksestakin. Ehkä pitäisi vain saada joku vähän konkreettisempi, konkreettisempi syy tuolle marginaalien laskulle, tai semmoinen hyväksyttävä syy. Totta kai sille voi konkreettisen syyn keksiä siitä, että kilpailu kiristyy ja yhtiöillä ei ole merkittäviä kilpailuetuja pitää marginaaleja korkeammalla tasolla. Ää, et, et tota, rumaa jälkeä tuli sitten pörssissä tiistaina, kun, kun tota, yhtiön jälkimarkkinassakin oli jo 13 prosentin laskussa ja taisi päättyä sitten tiistaina. Anteeksi, keskiviikkona, kun tiistaina iltana raportoin niin ja keskiviikkona pörssissä päätyi sitten rajumpaan laskuun, mutta Totta kai tässä on odotukset ollut kovia ja sentimentti on tällä hetkellä, mitä on tekno- ja tekoälyyhtiöille. Osake on kyllä halpa, mikäli noihin ennusteisiin päästään ja ne pitää paikkaansa. Tämän vuoden PE oli 18 tasolla, 18 tasolla, kun yhtiön liikevaihto on kasvaa 60 prosenttia ja tuloksia 40 prosentilla heidän kesäkuussa 25 päättyvällä tilkaudella. Nythän heillä alkoi uusi tilikausi tässä tästä kvartaalin jälkeen. Tuloskasvu jatkuisi 2,6 vielä 30 prosentin tasolla, ja myös 2,7 on 30 prosentin tasolla, ja EVS eeskin on 1,5 prosentin tasolla tälle vuodelle, joka juuri tosiaan alkoi. Et, et, jokuhan tässä haisee, ja pahasti, että et sä oot varmaan kovin, kovimmin kasvaneita tekoälyinfran toimittajia, ja sun PE on tälle vuodelle mikä jos tähti käyntiin, niin alle 20, jos sun EVC on 1,5, ja sun odotetaan kuitenkin kasvavan 30 prosentin vuositahtia alariville. Et, et, kyllä toi marginaali, jollain tasolla markkina on varmaan haistanut sen, että marginaalit ei, ei niin tule tosta ehkä kestämään tota tasoa, mitä ne on ollut tuossa aikaisemmin, eikä tule merkittävästi parantumaan. Joten siinä mielessä pisteet, pisteet markkinaan on ehkä siitä. Mutta järkyttävän halpa tuo kyllä on, jos tuo jollain tasolla sitten toteutuu tuo ennustettu kasvu, mutta ehkä se ei toteudu sitten, jos markkina näistä hinnottelee. No Tistana tuli myös Airbnb ää, ja petti odotukset myöskin tiistai-iltana ja laski jopa 17 prosentilla jälkimarkkinassa. Airbnb sanoo, että kysyntä matkailulle alkaa heikentyä pitkän koronan jälkeisen ajan tukeman kasvun ja etenkin maailmantalouden kulutusvetorin USA kysyntä heikkenee heidän mukaan. Tämä nyt oli jo luettavissa lentoyhtiöiden raporteista muutenkin tuossa alku tuloskaudesta, jos muistatte. Jälkiviisaasti se on aina helppo sanoa, totta kai. Airbnbillä yhtiön liikevaihto kasvoi 11 prosentilla 2,75 miljardia oli oli aika lailla 2,74 miljardia ennusteiden kanssa linjassa. Yhtiöllä osakekohtainen tulos kuitenkin laski 15 prosenttia 86 senttiä ja jäi 95 sentin odotuksista lähes 10 prosentilla. Yhtiö sanoo, että liikivara odotetaan seuraavalla kasvavan enää vain 9 prosentilla, joten kasvu hiipuu kyllä selvästi. Varaksen kasvussa on yhtiön mukaan odotuksessa vakaantumista, eli kasvua ei tule enää niin paljon. Ja vaikka asiassa yhtiön mukaan kasvu on hyvää, niin Jenkeissä kuluttaja on varovainen tällä hetkellä. Airbnbin tuloksista ylipäätänsä mitä odotetaan jatkossa, niin se odotetaan tänä vuonna laskevan 40 prosentilla ja lähtevän ensi vuonna vaan vaivaiseen 10 prosentin kasvuun. Et Ei mitään kovinkaan hyvää kehitystä. Ja sinänsä, jos tämä kehitys on tämän kaltaista ja ehkä näkymä on tuon kaltainen, niin voiton tuloksia liikevaran kasvatus lähivuosinakin olla vähän haastavampaa. Osake treidaa tällä hetkellä noin 26 p tänä vuonna ja ei oikeastaan hirveästi laske lähivuosille. 25 on noin 23 p ja EV7 on tälle matkailualan alustalle niin noin kuuden tasolla, eli aika korkea. Korkea kuitenkin, vaikka totta kai en ehkä, tässä käynyt vielä olla siinä niin kuin sanotaan huippumonetisaation tasolla, että yhtiö pyrkisi optimoimaan välttämättä tulostaan. Ja siinä mielessä siinä mielessähän tulosluvut voi tai tuloskertoimetkin voi ostaa tuo jossain vaiheessa. Mutta ehkä se näkymä ja markkinatilanne ei tällä hetkellä on niin hyvä. No tiistaina vielä Reddit, eli tämmöinen suosittu internetfoorumi, kertoo toisen, toisen kerran tuloksestaan. Yhtiöhän periaatteessa myy mainostilaa foorumillaan, mistä tulee isoin osa liikevaihdosta. Ja yhtiöllä kovassa kasvussa on ollut yhtiön tämmöinen mielenkiintoinen datallisen liiketoiminta, missä yhtiö myy käytteensä dataa ulkopuolisille tekijöille tekoilemallion harjoittamiseen. Kuulostaa vähän härskiltä, mutta ilmeisesti tämän laillisuutta jo tutkittiin muistaakseni IPUn yhteydessä. No tällä kvartaalilla Reddit jaksoi, jat, jaksoi, jatkoi kasvuaan, kun liikevaihto nousi 54 prosentilla 280 miljoonaa, ylittäen ennusteet 11 prosentilla. Mainostulut Redditillä kasvavat 41 prosenttia 250 miljoonaa, ja tuo datalisenssiointi jopa 700 prosenttia, lähes 30 miljoonaa. mainostulot kasvavat nopeammin kuin muilla yhtiöillä, tosi lähtökohdatkin ovat hieman eri kuin esimerkiksi Metalla tai Googlella. Myös tuo pienempi datalisenssi kerää kyllä momentumia tällä hetkellä taakse ja kasvu on ainakin vahvaa, heikkoon vertailukauteen nähden. Segmentti on kuitenkin vielä pieni osa kokonaisuutta, tosiaan 30 miljoonaa versus sitten 250 miljoonaa tuon mainostulot. Käyttäjähdotasta keskimääräinen liikevaihto per käyttäjä oli 3,08 dollaria, ylittää odotukset 3,08 dollarissa. Myös päivittäiset käyttäjämäärät kasvoivat jopa 51 prosentilla 91 miljoonaa, mikä ylitti myös 85 miljoonaa odotukset. Ää, myös tulos oli odotuksia parempi. Tappiota tehtiin vain 6 senttiä osakkeelta, kun odotuksessa oli jopa 31 sentin tappiot. Eli merkittävästi parempi tulos. Etenpäin katsoen ohjeistus oli seuraavalle kartalle parempi. Ää, yhtiö odottaa keskimäärin 300 miljoonaa liikevaihtoa, mikä Ylitti 280 miljoonaa ennusteita aika selvästikin. Et summaa, niin kaikki luvut, liikevaihto, tulos ja myös ohjeistus oli odotuksia parempi, mutta osake sitten jälkimarkkinassa oli kuitenkin 5 laskussa ja keskiviikkona laski aika rajustikin. Ja katoin vielä kassavirtaakin niin sekin parani jo plussalle. Ehkä mainostulujen hidastuminen seuraavalle kvartaalille oistuksen mukaan ja ylipäänsä kasvu hidastumisen seuraavalle kvartaalille noin 40 prosenttiin. 54 prosentista oli se heikkous, mikä sijoittelija tässä tarttui mukaan. Ää, lisäksi ilmeisesti nyt tuosta iposta on tulossa jotain lokkautteja vapaaksi tästä viikon lopussa, mikä ehkä sitten laittoi sijoittajia vähän niin kuin tuon hyvän tulokseen ja likviditeettiin ehkä niin myymään sitä että osaketta pois vähäksi aikaa ainakin, koska voi se olla, että sitä Ipon sitten lokaudeista, kun kuitenkin ollaan Ipo-hinnasta IPO aika merkittävästi ja myöskin tässä pörssin, pörssin, pörssi, pörssin, olon aikana kehitetty ihan hyvin, niin voi se olla, että se luo vähän myyntipainetta sieltä puolelta joltain sijoittajilta tai omistajilta, omistajilta jotka lokautissa ovat olleet. Pitäisi ilmeisesti nyt perjantaina tota, aueta se ja pitää kyllä seurata, miten se kehittyy tuossa. Kehittyy tuossa, koska kuitenkin niin fundamentaalisesti on ihan, ihan, hyvin yhtiö kehittynyt. Vaikka yhtiöhän ei vielä oikein tulosta tee, ja varmasti sen tekeminen on yksi sellainen kysymysmerkki myös sijoittajalle, että miten hyvin yhtiö pystyy sitä tulevaisuudessa tekemään. Yhtiö on kuitenkin ollut pystyssä usean vuosikymmenen, vuodesta 2005, tai silloin se muistaakseni perustettiin, 2,5 pitäisi ilmeisesti yhtiön olla voitolla ja P olisi tällä noin 100, 100 tasolla ja vuonna 2,6 laskisi P alle 40 tasolle 36. aika nopeasti se laskeekin sieltä P-luku alemmas. EVC on tällä hetkellä 7 tasolla liikevaran kasvua. Tämän vuoden jälkeen niin sitten semmoista 20 prosentin kasvua per vuosi. Et, et, tota, Ihan hyvä kasvua, mutta kyllä tuossakin jo, jos otetaan vaikka liikevaihtoa liikevaihto pohjaista arvostusta kattoon, niin jonkinlaista odotuksia on jo olemassa. Ja kyseessä kuitenkin kohtuullisen tuore yhtiö, joten noissa ennusteissa voi olla myös hieman epävarmuuksia. Mutta ihan mielenkiintoinen yhtiö seurata tässä vaikka tuloskausien välissä, miten vaikka tuo periodi myyntien jälkeen ja kuinka paljon sitä myyntiä sitten loppujen lopulta edes tulee. mennään keskiviikkoon, jolloin Shopify tämän verkkokauppaalusta julkisti oikeinkin hyvän tuloksen. Shopifyhan on jo hetken tässä mörinnyt alaspäin ja ottanut pienen 50 prosentin korjausliikkeen tämän vuoden huipuistaan. Tulokset ovat olleet hieman oli mutta nyt yhtiö ylitti tuloksellaan selvästi ennustet ja antoi hyvän ohjeistuksen kirittämään osaketta jopa lähes 20 prosentin nousuun avauksessa torstaina. Shopifyn liikevaihto kasvoi 81 prosenttia kartailla noin 2,05 miljardiin ollen hieman 2,01 miljardin ennusteen yläpuolella. Yhtiön bruttokauppavolyymi nousi 22 prosenttia 67 miljardiin ja bruttomaksuvolyymi nousi 30 prosentilla 41 miljardiin kertoen alla olevasta volyymikasvusta yhtiön liiketoiminnalle. Yhtiön kerästi näistä maksuja ja tarjoaa kauppialle muita palvelujaan. Myös kasvu oli hyvä, yhtiön tuloskin oli oikein hyvä, osakekohtainen tulos nousi selvästi voitolliseksi viime vuoden tappioista. 26 sentin oikaistu EPSI oli myös 30 prosenttia ennusteita parempi. Yhtiön kulukuuri on tepsinyt ja fokus on terävöittynyt, kun yhtiö on vähentänyt aika roimastikin työvoimassa sieltä 2021 huipuilta ja myynyt myös logistiikkaliiketoimintansa tässä välissä, että vähän tämmöisiä rönsyjä poistettu. Yhtiön ohjeistus oli myös tulosijoituksen lisäksi markkinoiden mieleen. Yhtiö odottaa Q3-liikevaihdon kasvaa noin 20-25 prosentin tahtia, kun markkinat odottavat noin 21 prosentin kasvua. Myös markkinoiden ohjeistus oli odotuksia parempia ja viittasi siihen, että yhtiön kuluhuolet muutama kvarttali sitten olisi taakse jäänyttä elämää. Eli summattuna vaikka kulutusympäristö on mitä on, pystyy Spotify kasvamaan hyvin verkkokauppa tai pystyy kasvamaan, kasvattamaan hyvin tuota verkkokauppa-alustaansa ja mä, yhtiöiden määrää siellä ja näin ehkä jopa haalimaan markkinaosuuksia. Kasvuyhteistyöstä kyse tosiaan liikavasta kasvaa 20 prosentin tahtia lähivuodet ja tulos semmoista 30 prosentin tahtia. P-luku kuitenkin semmoisen noin 50 tasolla tuolla 25 laskee 40, 40, 40 tasolle vuonna 2026 ää, ja EVC-lukukin on jo kuitenkin 9-8 nurkilla lähivuosina, että kyllä siellä kasvuyhtiön odotuksiakin on jo sisällä ja tämä kanalainen yhtiöhän on ollut monen, monen niin tekki- ja niin yksi suosikkiosakkeista vu monien vuosien ajan. Keskiviikkona tuli myös Disney, joka on hävinnyt striimauskisan Netflixille jo monta kertaa ja tuo kertoo kuitenkin nyt sitten hyvästä tuloksestaan tiistaina. Disney Plus tai oikeastaan tämä yhtiön striimauspuoli pääsi ensimmäistä kertaa voitolliseksi äh, tällä kohdalla, mikä kiritti yhtiötä tulosyltykseen, mutta heikot näkymät äh, yhtiön puistolle äh, näille, näille tota, disney parkeille tuota, vesittivät muuten hyvää kehitystä ja osake laski heikossa markkinassa vielä prosentilla. Yhteen liikevaihto oli jo aika odotuksen mukaisesti vertailukauden tasolla 23 miljardissa, mutta osakeyhtojen tulos nousi yli 30 prosentilla 1,4 dollariin siis ja ylitti analytikoiden ennusteet 1,2 dollarissa noin 17 prosentilla. Eli erittäinkin hyvä kyllä tulos tuli yhtiön striimausbisnes, eli missä on Disney Plus, Hulu ja ESPN, niin tosiaan teki noin, ää, tai ESPN Plus, niin te teki, teki, noin 50 miljoonaa voittoa, kun vertailukalla tehtiin puoli miljardia tappioita, ja yhtiö odotti, että yksikö pääsisi kannattavaksi vasta tällä kuluvalla kvartaalilla. Käyttäjämäärät seuratulla Disney Plusalla myös kasvoivat puolella prosentilla 118 miljoonaan, kun kasvua ei odotettu markkinoiden mukaan tällä kvartalla ollenkaan. Yhtiö myös sanoo tuosta streamauspalvelusta ja bisneksestään, että näkee marginaalien parantavaa myös jatkossa, kun yhtiö on saanut, on saanut ja saa vielä edelleenkin niin hinnankorotuksia ja tuotteellensa läpi. Yhtiö sanoo, että on saanut aika hyvin nostettua hintojansa ja niin kuin asiakkaille, että merkittävää journeyä tai asiakas poistumaa ei ole ollut. Ja Disney Plussahan on ollut verrattankin halpa verrattuna vaikka noihin muihin striimauspalveluihin. Tai ainakin alussa oli verrattain halpa muihin, muihin näiden. En nyt muista tarkkaan, mitä se tällä hetkellä oli. Ol, on, mutta tota, siinä varmasti on ollut semmoista, ainakin alussa semmoista hinnan korotuspainetta jo nähtävissä, eikä se välttämättä ole ää, sitten kuluttajalle tai käyttäjälle hirveästi painanut. Mutta tosin nyt voi tässä ehkä kuluttajan luottamus ja, ja niin kuin kuluttajan heikommassa tilanteessa olla vähän vaikeampi nostaa niitä hintoja. No, Disneylandin puisto tosiaan oli kuitenkin pettymys. Tulos laski siellä verrattuna 26 prosentilla 1,3 miljardia. Yhtiö myös varoitti, että kartelin loppuaikohdalla oli nähtävistä selvästi heikentyvää kuluttaja- kysyntää heidän puistoilleen. Yhtiön toimitusjohtajan mukaan kuluttajat katsovat rahojaan tällä hetkellä tarkemmin. ja mutta kuitenkin puistosta niinku puistoista odotetaan vakaata, vakaata niinku liikevaihdon kehitystä jatkossa, että ei, ei niinku mitään merkittäviä, merkittävää semmosta niinku, äh, laskua kuitenkaan. Vaikka ilmeisesti niinku olympialaiset vievätkin tässä muun muassa tuloja tuolta Disneyland Pariisista, että sehän on tietenkin selvä homma, kun mä aika moni varmasti sitten siellä olympialaisia katsomassa ja viettämässä, eikä siellä Disneylandissä pyöri. Mutta tuo parempi kehitys, oli kyllä positiivista. Varmasti voi kuitenkin olla hieman haastavaa tuolle puistoliiketoiminnalle niin pitkään kuin tämä slampi sitten USA-taloudessa jatkuu etenkin. Striimauksen voitollisuuden myötä Disneyn tuloksen odotetaan tänä vuonna kasvavan 30 prosentilla, lähes flätillä liikevaihdolla, eli markkinoille parantuu aika selvästi. Lähivuosina tuloksen odotetaan kasvavan tasaisesti samasta 10 prosentin tahtia ja aika minimaalisella liikevaihdon kasvulla. Ää, täytyy kuitenkin muistaa, että suurin, vaikka striimauksesta paljon puhutaan, niin suurin tuloksen tekijä on, on, vielä yhtiöllä nuo puistot ja lineaarinen TV. ESPN tekee hyvin rahaa siellä. Ää, fokus on kuitenkin tosiaan aika paljon striimauksessa ja miten sillä määrit ja ylipäätänsä se kasvu siellä etenee. Ja totta kai sen takia, koska seuraava, seuraava tuki alkaa kasvulle, siitä on yhtiöllä haettu Yhtiön arvostus on aika matala, että P, P vuonna 24 on 18 laskee 25 vuonna 16 tasolle ja siitä edelleen vielä 26 sitten 14 tasolle. Eli ei tosiaankaan mikään älyttömän kallis osake. Harvittavan paljon on vaan eri ongelmia kyllä vuosien saatossa ollut ja osake on ollut. Tämä osake on lähellä 10 vuoden pohjaa tällä hetkellä. Mutta toivotaan, että menee vähän parempaan suuntaan ei sitten poikotitkaan enää hirveästi haittaa Disneytä. Sitten vielä keskiviikosta otetaan Robin Hood. Nimittäin tämä meemme osakkeiden ja kryptojen välittäjä kertoi perittäin hyvästä tuloksesta. Osake oli vain kuitenkin 2 prosentin noussa jälkimarkkinassa. Ehkä vähän hiikkoa markkinasentimenttien mukaillen. Robinhoodin liikevaihto nousi 40 prosentilla 620 miljoonaa, ylittäen odotukset noin 10 prosentilla. Kulut pysyivät odotuksia paremmin kasassa ja tulos moninkertaistui vertailukaudesta. Osakekohtainen tulos oli 0,24 dollaria, kun odotukset olivat 0,12 dollarissa. Eli siinäkin tuplat parempi kuin mitä odotettiin, Eli erittäinkin hyvä tulos. Yhten tulosta kirittivät tällä kvartalla kryptojen sekä meimiosakkeiden uusi tuleminen, niin näistä tulee palkkiot sekä käyttäjämäärien lisäykset. Lisäksi yhtiö on lanseerannut oman luottokorttinsa ja tämmöisen kulta-tilauspalvelun, missä tilaa saa supauksellaan palvelusta enemmän dataa tai jotain ominaisuuksia käyttöönsä. Ilmeisesti vähän, vähän kuin tämmöinen jonkinlainen pro-palvelu muissa välityspalveluissa, missä on sitten vähän enemmän vaikka reaaliaikaisia ominaisuuksia, vaikka pörssikursseista tai muista ja vaikka alempia, alempia sitten vaikka spredejä tai kuluja muuten. Yhtiö ei ollut huolissaan taantumasta ja sanoi, että he pärjäsivät kyllä senkin läpi hyvin. Kuitenkin sanoisin ehkä omasta, oma, oman ajattelun kautta, että taantuma tai niin kuin sen kautta tuleva merkittävän heikko pörssi ei ole Robin Hoodille kovinkaan hyvää aikaa. Robin Hood on oikeastaan erilainen sentimenttimittari pörssin kuumuudelle tai yliinnostumiselle. Että jos kryptomarkkina, kryptomarkkinat nousee, miemi-osakkeet nousee ja ylipäätänsä vaikka treidaaminen nostaa suosiotaan, niin myös Robin Hoodin osakekurssi silloin nousee. Ja nyt kävi myös niin, kun jos muistatte että tämä GameStopin lainausmerkeissä omistaja, tai no, olihan se omistaja, eli Keith Kill, eli niin sanotusti tämä Roaring Kitty ilmestyy jälleen pelikentille Reddit-postauksella ja YouTube-striimeillään. Kaikki respektit kyllä hänelle kiveksistä, ei vaan tainnut käydä, tällä hetkellä niin, niin hyvin kuin, tai täh, käydä tällä kertaa niin hyvin kuin olisi ehkä toivonut niiden koolien kanssa. Mutta tuohon ehkä ja siihen vuoden 2021 hullutukseen liittyen oli kyllä, oli kyllä hauska nähdä, kun ammattimaiset sijoittajat vinkui pitkin internettiä siitä, että osakkeet nousee heidän sortteja vastaan ilman mitään syytä. Eli kun se kusettajia markkinoilla, ei voi, ei voi, olla totta. Tai se, että joku joku on vihainen markkinalle, kun se toimii, miten se nyt toimiikaan siinä yleensä, vaan olisi hyvä katsoa peiliä ja ehkä mennä sitten shorttaamaan niitä nousevia konkurssikypsiä laitoksia, joissa ei ole mitään flouttia sillä hetkellä eikä vikistä. Suomessakin näitä vikisijoita riitti. Riitti jonkin verran. No, mennään eteenpäin. Robin listautuu vuoden 2021 Porsikiman aikaa, mutta pörssikurssi on oikeastaan ollut vain laskusuuntainen siitä, siitä lähtien. Yhtiön osake kuitenkin pohjasi 2,3 lopussa ja kerkesi jo 200 prosenttia siinä välissä vahvistua. Nykyinen korjaus on kuitenkin vinto osakkeesta 40 pinnaa pois ja vähän niin kuin suuntaa haetaan jälleen, kuten aika monessakin näissä teknologiayhtiöissä ja ehkä vuoden 2021 näissä high flyereissa. Kuten sanoin, Robin Hoodan elää aika pitkälti markkinasentimentin mukaan, ja markkinasentimentti on ehkä nyt vähän heikompi, eikä välttämättä, vaikka volatiliteettiä on, niin, niin, sitten kaikki äh, retail sijoittajat kai hirveästi niitä kauppoja tee. Lähinnä ehkä sitten niitä margin calleja tulee vastaan. Mutta myös liiketoiminnallisesti yhtiö on tässä olemassa ollensa aikana pystynyt kasvattamaan käyttäjämääriään ja yhä useampi näistä myös on näitä yhtiön kultajäseniä. Yhtiön käyttäjistä noin 8 prosenttia on jo subannut yhtiön tähän palveluun ja, ja, se on koko ajan kasvanut se määrä. Joten tosiaan liiketoiminnassakin on nähty, nähty, nyt viime aikoina, että jotain hyvää, hyvää on tapahtunut. Yhtiön tuloksen odotetaan kasvaa noin 10 prosenttia lähivuodet, Kuitenkin sitten, en tiedä mistä johtuu, mutta 2,7 tulos laski noin 60 prosenttia. Ja myöskin totta sitten, en tiedä onko tuolla oikeasti joku virhe sitten plumman datassa, mutta omituiselta näyttää. Mutta tosiaan liikevaihto odotetaan kasvamaan sitten 2,5-2,6, 10 prosentin tahtia. Eihän tästä nyt mitään merkittävää superkasvajaa saa, vaikka ehkä se voisi mieltää semmoiseksi. P-luku on semmoinen 28 tälle vuodelle ja EV-revenue. EV-sales, EV liikevaihto on semmoinen viiden tasolla. Joksenkin kyllä kallis nohan ainakin niin kuin tuota tuloskasvua nähden. Ja mä en tosiaan kyllä tiedä, mitä tuolla 2.7. sitten tapahtuu. Ihmeellistä. Onko siellä joku regulaatio tulossa sitten, mikä tätä komppaisi? Voi olla, että toi data on kyllä jotenkin väärin. En kyllä usko, että kuusi pinna laskee yhtä, yhtäkkiä tulos. Tulos sitten yhtenä vuonna omassa tulevaisuudessa. Mutta joo, aika lailla tämmönen markkinasentimentin. Orjahan tuo yhtiö on. Mutta se oli oikeastaan se tuloskausi siinä. Tuossa olisi vielä torstaina ja perjantaina tullut. Ihan tota, mielenkiintoisia yhtiöitä, muun muassa Eli Lili olisi tullut torstaina ja Dog, Sitten myöhemmin torstai-illalla on tullut SoundHound ähm, ja Unity-peliyhtiö olisi myös tullut tuolloin vielä. Ja tota, perjantaina vielä tietenkin kannabisyhtiöitä, Cannabis Growth on ollut kovassa nosteessa. Alkuvuonna vaihdelleen noususta laskuun, mutta tota, ehkä työkirjeiden osaltani joutuu tässä vähän tätä supistamaan, supistamaan ja totta kai nyt sitten etenkin niin isommat, isommat yhtiöt saatu käytyä läpi ja, ja ehkä se tuloskausikin saatu aika lailla summattua hyvin tässä tämän podin aikana kiitoksia jälleen kerran kuuntelusta laittakaa peukkue ja palautetta tulemaan jos tykkäsitte tai ette tykänneet ja palataan sitten ääneen jälleen ensin tuloskauden aikaa.